Hei, tässä tutorialissa kerron teille, kuinka teet 360 kuvamateriaalista videoklippejä Insta360-applikaatiolla tekoälyä käyttäen. Näitä klippejä pystyt käyttämään normaalin videotiedoston tapaan sosiaalisen median kanavissa tai editointiohjelmissa, joissa voit tehdä klipeistä sitten jaettavan videon. Insta360-applikaatiossa on iso määrä myös muita toimintoja 360-materiaalin muokkaamiseen ja editointiin, mutta tässä tutorialissa keskitytään vain, kuinka saat otettua mahdollisimman yksinkertaisesti 360-materiaalista klipit jaettavaan muotoon. Aloitetaan. Eli ensimmäiseksi sun täytyy yhdistää 360-kamera puhelimeesi ja mennä sinne Insta360-applikaation albumiin. Tästä mentiin applikaatio ja me valittiin tästä näin muokattava klippi. Tätä on tämmöinen melonta-video tässä näin. Tässä voit pyöritellä ja katsoa, että mihinkä suuntaan, minkälaista materiaalia siinä on ja voit scrollata sitä eteenpäin. Mutta niin meillä on täällä ylävalikossa 3 vaihtoehtoa, tuo AI, Quick ja Pro. Ja nyt me valitaan tästä tämä AI, eli tekoäly. Ja nyt sulle tulee tuonne alavalikkoon tuommoinen AI Auto Frame, ja me klikataan sitä kuvaketta. Ja tämän jälkeen tämä lähtee analysoimaan sitä videoklippiä, ja tämä tekee tällä automaattisesti sulle tämmöiset klipit. No niin, nyt meidän tekoäly on poiminut omasta mielestään merkittävimmät klipit tähän näytölle. Se alkaa automaattisesti pyörittämään niitä. Mutta tässä alhaalla olevassa Clips-kohdassa pääset tarkastelemaan tarkemmin, mitä niissä klipeissä on. Ja tarkastetaan, että mitä tekoäly on sinne valinnut. Täällä on tämmöinen ylhäältä päin oleva kuva, ja se on noin minuutin mittainen. Katsotaan, mitä muuta täällä on. Sitten on tämmöinen takapäin oleva kuva. Sen se on valinnut. Ja sitten täällä on myös tämmöinen takaa oleva kuva, mitä tekoäly ei ole valinnut sinne klippeihin, mutta se voidaan tarvittaessa valita klikkaamalla ruksi sille kuvan paikalle. Ja sitten on otettu tämmöinen ylhäältä oleva kuva, mikä näyttää aika hienolta ja mä valitsen sen myös. Nyt mä voin jokaisen näihin klippiin käydä itse vielä muokkaamassa tätä kuvakulmaa ja pituutta vähän sopivammaksi. Eli mennään tähän ensimmäiseen klippiin täältä näin, mikä oli aika pitkä. Haluan, että siinä tulee vähän tuosta liikettä sinne. Pistetään vähän lyhkäisemmäksi sitä tosta noin. Ja nyt me voidaan käydä myös muokkaamassa tätä kuvakulmaa. Ja täällä on tämmöinen kuin View ja Update View. Ja nyt mä voin vähän pyöritellä tästä, että mä haluankin sen itse asiassa näyttää enemmän tuohon suuntaan. Ja otetaan, vähän zoomataan pikkusen sitä sisään. Noin. Ja sitten lukitaan kuvakulma. Katsotaan vielä, että miltä se näyttää tästä kuvakulmasta. Sitten siirrytään seuraavaan klippiin. Tämä oli se taaksepäin ja Edit View pistetään sieltä taas. Ja vähän kuvakulmaa pistetään pikkusen isommaksi tuonne taakse, näkee mitä siellä on. Ja taas hyväksytään tämä tosta noin. Ja sitten säädetään pituutta. Katsotaan semmoinen hyvä kohta siitä. Noin. Tätä me ei haluttu ollenkaan ottaa tähän. Mennään seuraavaan. Ja katsotaan, otetaanko me tästä näin pieni kuvapätkä vielä. Vähän eri kuvakulmasta. Tehdään taas Edit View ja otetaan tuommoinen vähän kuin pieni maailma. Käännetään se tuohon noin.
hyväksytään. Ja nyt meillä onkin tässä näin 3 kappaletta klippejä tehty. Ja nyt me voidaan edetä tästä seuraavaksi siten, että joko me siirretään nämä klipit puhelimelle export-nappulaa painamalla tai tehdään siitä tämmöinen autoeditti, eli se tekoäly tekee siitä sitten semmoisen oman ehdotuksen. Mutta mä teen nyt ensiksi sillä, että mä siirrän nämä klipit jatkojalostusta varten tänne puhelimelle. Ja jos mä painan tuosta export 3 clips to phone album, mä voin säätää vielä, että minkälaisilla tarkkuuksilla. Yleensä kannattaa valita tarkempia resoluutiot. Mä pistän tässä vähän pienemmät sen takia, että säästää tilaa puhelimelta ja menee pikkusen nopeammin. Ja nyt se lähtee lataamaan niitä sinne. Sitten toinen, minkä mä voin tehdä, niin on tämä, että mä teen tämän automaattisen editoinnin. Eli mä painan autoedittiä ja nyt se lähtee tekemään siitä sitä videota. Ja tässä automaattisessa editoinnissa niin mä voin edelleen muokata tätä materiaalia. Eli mä voin valita sinne erilaisia musiikkeja täältä alavalikosta, mikä sopii. Noin. Mutta mä voin myös valita erilaisia teemoja täältä näin tähän samaan asiaan liittyen. Mutta mä voin myös mennä sitten tänne edit-kohtaan ja katsoa näitä klippejä, mitä sinne on valittu. Ja edelleenkin muokata näitä kuvakulmia ja pituuksia. Eli tuosta voin säätää pituutta sille klipille. Tehtiin vähän lyhkäisemmäksi sitä. Ja sitten täällä Movements-kohdasta voidaan käydä säätämässä erilaisia kuvakulmia ja erilaisia efektejä. Täältä mä käännän vähän toiseen kuvakulmaan, päivitän sen ja sitten mä voin laittaa täältä erilaisia efektejä oikealta vasemmalle, jolloin se lähtee kääntämään kuvakulmaa siihen haluttuun suuntaan. Nyt mä hyväksyn sen. Ja sitten mä vielä lopuksi katson, että olenko mä tyytyväinen tähän videopätkään. Ja nyt näyttää siltä, että mä en ihan ole. Mä tuosta muutan tuota kuvakulmaa nyt sitten vähän eteenpäin. Ja pikkusen pituutta lisää. Noin. Hyvä. Tässä tämän jälkeen sitten niin mä voin siirtää tämän omalle puhelimelleni eksporttaamalla tätä yläosasta. Ja sen jälkeen vielä säätää sitä, että haluanko mä sen minkälaisella tarkkuudella. Yes. Kiitos tästä ja toivottavasti 360 materiaalin julkistaminen onnistuu näillä ohjeilla.